No niin, ja tervetuloa taas uuden videon pariin sitten. Ollaan tällä kertaa tämmöisellä pienellä metsäretkellä ja tämmöisellä jos nyt näin eteläisessä Suomessa voi erämaaksi sanoa, niin erämaa lammen tai järven luona sijaitsevaa vanhaa muistokiveä ollaan nyt sitten katsomassa. Ja siihen kiveen liittyy mielenkiintoisia tarinoita. Se kuuluu siis sellaiselle 1200-luvulla eläneelle shamaanille, joka omasi noitujan kykyjä. Näin kerrotaan. Ja hän menehtyi jo sitten 1800-luvun lopussa. Ja ilmeisesti tälle paikalle, mikä täällä nyt sitten on. Ja 40-luvulla tai 1940-luvulla eräässä lehdessäkin sitten tästä henkilöstä oltiin kirjoitettu sitten, ja sitten olen lukenut myöhemmistä lähteistä, kun asiaa on tutkittu, ja tämä kivikin täältä oli sitten löytynyt, kun sehän oli sellainen myytti enemmänkin, että onko tämmöinen henkilö täällä ollut, ja koko muistokivikin niin kuin lähinnä myytti. Mutta tämmönen paikka, tää on tosi nätti ja täällä on nyt oikein tämmönen, sanotaan tunnelmaan sopiva kelikin, että vähän tämmönen harmaa ja usvanen, että on ihan nättiä tämmöstä niin kuin syksystä maisemaa, mutta tänne piti nyt jonkin matkaa autollakin ensi ajella ja nyt ollaan sitten jalkauduttu. Tässä tämä itse lampi, niin se on pienentynyt huomattavasti siitä, mitä se on aikanaan ollut silloin 1200-luvullakin, että se on tuonne sitten jatkunut pidemmälle. Eli me lähdetään tästä nyt tuonne marssimaan sitten, niin katsotaanpa mitä sieltä sitten löytyy. Ja tämä henkilöhän nyt sitten nimeltään niin on ollut Thomas. En nyt sitten lähteestä riippuen, että mikähän on niin kuin virallisesti ollut sitten, mutta puhutaan Tomaksena nyt sitten. Ja hänestä tiedettiin, että hän kykeni saneleen kaikenlaisia runoja ja loitsuja, joilla sitten oli vaikutuksia ihmisiin. Ja että sanottiin, että hän oli parantaja. Ja sitten pystyi myös langettamaan semmoisia eräänlaisia kirouksia sitten niin kuin ihmisten ylle, että tämmöisiäkin juttuja tiedetään, että hän olisi joillekin varkaille, jotka oli häneltä jotain käynyt hakemassa, niin saanut ne jähmettymään siihen tilusten reunustalle sitten johonkin pellolle, ja ne oli siinä sitten jonkin aikaa jähmettyneenä ne seisseet, ja aikansa kun siinä olivat, niin se oli sitten tämä Thomas kyllästynyt ja sanonut, että menkäähän sitten, mutta katsokaahan, että ette tuu uusiksi. Ja olivat kuulemma sitten lähteneet karkuun tämän jälkeen, kun olivat taas päässeet liikkumaan. Ja sitten näistä parantajan taidoista, niin joku paikallinen isäntä sitten oli saanut reiteen oikein pahan haavan puukosta ja hänen poikansa oli sitten lähtenyt äkkiä tämän Tomaksen luo hakemaan, että parantaisi hänen isänsä sitten. Ja hän sitten kertoi, kun pääsi tämän Tomaksen luo tilanteen, niin Thomas oli astellut ulos ja lausunut joku veren sanat. Eli jonkin sorti tämmöistä, voisi sanoa, väinämysmäistä runoilua ollut varmasti ilmassa. Ja sitten oli todennut pojalle, että eiköhän se ole siinä sitten, että voit lähteä kotia kohti. Ja no siellähän sitten olikin löytynyt tämä isä ja verenvuotohan oli sitten tyrehtynyt ihan täysin kyllä. Että eipä tiedä sitten, että kuinka luotettavia tämmöiset kansantarut on, mutta ihan mielenkiintoisia kuitenkin. Taas tästä vähän reitinvaihtoa on sen verran vetistä tässä. Ja kaikenlaisia vastaavia sitten näitä tarinoita, samankaltaisia mitä nämä, niin hänestä on
sitten kerrottu. Ja sitten tämä paikka nyt sitten, hänhän eli aika vanhaksi, niin kun ottaa aikakauden huomioon, niin muistaakseni 90, yli 90-vuotias, ja siihen liittyy monta tarinaa, että minkä takia hän sitten täällä oli, koska tämä on tommosen, olisikohan tämä 10 kilometrin päässä hänen kotipaikastaan sitten ja siihen maailman aikaan, niin onko sitten liikkunut jalkaisin vai hevosella, niin en tiedä, mutta tosiaan siitä on monta eri versioa, että hän olisi ollut täällä tukkihommissa ja sitten saanut kuolettavan iskun siinä, kun on tukkeja pyöritellyt. Mutta toki se ei ole kovin realistinen, koska hän oli sen verran iällä jo sitten, että tuskinpa on tukkihommissa ollut. Mutta tuota, toinen tarina on sitten tämmöinen, että hän olisi ennustanut, koska hän myös omasi siis ennustajan kykyjä, niin hän olisi sitten ennustanut oma kuolemansa ja tullut sitten tänne ottamaan vähän niin kuin sitä kuolemaa vastaan, että rakentanut tänne semmoisen havumajan ja elänyt siinä sitten viimeiset päivänsä. Mutta tätäkin on kovin epäilty ja vähän nyt sinänsä oudolta se kuulostaakin tarinana, mutta tuota, tämä kaikista niin kuin järkevin teoriahan on se, että hän oli täällä tuohia keräämässä, koska hän oli myös kätevä tekemään käsitöitä, niin minäpäs täältä käsitöitä, niin hän keräsi tuohta ja hänen sitten ilmeisesti tai väitetysti, kun oli löydetty täältä sitten, niin oli ollut semmoinen tuohirulla tuossa pään alla tukena ja takki sitten päälle vedettynä, että todennäköisesti sairaskohtaukseen sitten menehtynyt, mutta tuota, sitä hän ei nyt sitten enää kyllä saateta tietää, että mikä se on se todellinen syy ollut sitten, mutta hauskoja ja mielenkiintoisia tarinoita kyllä. Mutta tuota, vähän meillä on tässä matkaa vielä taitettavana, niin jospa nyt hiukan skipataan, niin päästään tuonne perillekin joskus. Niin, ja perillä ollaan sitten. Eli täältä tuossa noin vähän alle 10 vuotta sitten tämä kivi oli löytynyt, ja kumossa se oli sitten ollut, että se oli vähän niin kuin mennyt vuosikausiksi hukkaan, mutta nyt se on sitten taas korjattu ja täällä se on pystyssä ja siinähän se nyt sitten lepää. Ja tämän Tomaksen pojat sitten aikanaan tehneet ja tuoneet tänne sitten tuota isänsä muistomerkiksi. Ja tästähän sitten myös kerrottiin, että tämä Tomas olisi ennen kuolemaansa niin lahjoittanut tai luovuttanut nämä taitonsa ja kykynsä hänen pojilleen. Eli nämä runot ja loitsut ja kaikki muut, mitä niihin sitten liittyy. Mutta tosi jännä ja aika tämmöinen niin kuin mysteerinenkin juttuhan tämä on. Ja tässä niin kuin todennäköisesti on tosiaan se vesi ollut niin kuin ihan tässä mettän laidassa sitten aikanaan niihin aikoihin. Ja täällähän sitten on ollut eräelämässä ja en tiedä kuinka pitkällä reissulla, että tosiaan täytyy ottaa kumminkin huomioon, että hänhän oli jo hyvin iällä sitten, kun ottaa vielä, että eletään 1200-lukua, niin että onkohan sitten oikeasti yksin ollut tällä liikkeellä vai mikä tarina on. Mutta kuitenkin kerrotaan, että häntä olisi sitten kumminkin etsitty, kun oli kadonnut ja täältä sitten lopulta löytynyt. Varmaan tuttu paikka hänelle, että hän täällä ollut sitten usein käymässä ja tuota retkeilemässä ja kirjailemassa tuotta ja niin edelleen, mutta tuota tämmönen tarinahan tämä nyt sitten oli ja niin kuin näkee, niin kyllähän se vanha kivi on, että ei se sitä ihan just ole laitettu. Ja siinähän lukee, että kuollu. Ja no ei sitä nyt ihan tarkkaan ei pysty kaikkea lukemaan, mutta kumminkin oli syntynyt 1801. 1800-luvun lopulla se muistaakseni. Oliko nyt sitten 1899, mikä tuolla sitten 99, joo. Vai
Ei 99, vaan 91. Joo, taitaa olla 91. Mutta tämmönen tarina hänestä. Ja toivottavasti en nyt muistanut kaikista mehukkaimpia tarinoita hänestä. Ja kirjoittelen niitä sitten videon kuvauksen, jos jotain unohtu. Mutta tämmönen. Niin. Kiitoksia taas seurasta. Nähdäänpä taas seuraavissa seikkailussa.